Divisioonaa C2 aluemestarin joukkue tänään maalivahdi 35 Riku Kopulainen ja numero 62 Dominik Salama. Että pelaaja numero 3 Elias Tuominen, numero 6 Miikka Kilpeläinen, numero 9 Otto Niemi, numero 12 Henri Tolvanen, numero 16 Orjantti Kola, numero 19 Aki Ahtovirta, numero 21 Lauri Valkonen, numero 26 Loppi Vuotari, numero 40 Rami Rokala, numero 47 Janne Tuomi, numero 53 Otto Blomqvist, numero 54 Kami Huutinen, numero 55 Jaakko Luoto, numero 59 Antto Linturi, numero 63 Iiro Nurmi, numero 64 Pavel Jyrkönen, numero 65 Janne Salo, numero 66 Lauri Lakkala, numero 67 Eetu Jauho, numero 69 Niki Lindgren ja numero 74 Lauri Vähäkkilä. Valmentajina Janne Suorsa, Joni Virtanen, tuottajat Seppo Tolvanen, Timo Vähäkkilä sekä joukkueenjohtaja Niina Pyhtiä. Ja Kiekko Vantaa toivottaa kaikille hyvää perjantai-illan jatkoa sekä turvallista kotimatkaa. Ai, pokaali! Pyydämme Kiekko Vantaan kapteenia saamaan hakemaan turnausvoittopokaalin. Tää on videokuva nimittäin. Minä otan se tavallinen, mä otan videokuvana. Kädet tärisee vaan niin paljon. Noniin.